No joo, jos Samk olisi eläin, se olisi laumaeläin, myös kiltti. Se ei olisi kyllä mikään petoeläinkään, vaan semmoinen, mikä on siellä kaikkien muiden joukossa. Ei muurahainen. Mä oon hanketyöntekijän Samkilla ja taustaltani sairaanhoitaja tuolla psykiatrian puolella. Ja nyt se onkin ollut opiskelun ja työn yhdistämistä. Olen tekniikka- ja merenkulun opetuspäällikkö Rauman kampuksella. Hanketyö pitää sisällään tosi paljon erilaisia juttuja. Ihmistä kohtaamista, koneella kirjoittamista, raporttien kirjoittamista, kaikkea. Mutta se voi olla vaikka saman päivän aikana, esimerkiksi tuolla meidän pelisellissä terveysteknologian esittely, on siellä sitten asiakkain sitten lapset tai aikuiset tai ketä vaan. Ja sen mä haluan ehdottomasti tuoda. Siis esimerkiksi se, että Samkissa on mahdollisuus tehdä työn kiertoa. Ja se on antanut sellainen ihan uutta boostia siihen, että mihin niin menen täysin mun mukavuusalueen ulkopuolelle, mutta positiivisessa mielessä haastava. Kyllä kannustetaan, mahdollistetaan. Seinät on lavealla siihen, mitä voi tehdä, mutta se pääpointti siellä pysyy koko ajan. Että mitä me luvataan, niin kyllä me se sitten tehdään. Minä oikein nautin siitä, että se on asiantuntijatyö. Tarkoitan, että minä en tee sitä työ yksin, vaan että mun ympärillä on ihmisiä. Se on todella hieno, kun me saadaan joku uusi idea läpi ja saadaan se toteutumaan ja nähdä myös sitten ne hedelmät, mitä siitä syntyy. Myös Samk haluaa kiittää henkilökuntaa ja on tarjonnut kulttuuri, liikunta, hyvinvointiseteliä sitä hyväksi, että me olemme tehneet hyvän tuloksen. Ja se on ollut niin kuin todella iso kiitos ja käden ojennus. Se huumoripohja siellä on, että täällä on kyllä oikeasti kiva olla töissä. Ja se tuo kyllä siihen semmoista, että myös uskallusta olla oma itsesi, löytää se oma paikka täältä. Täällä kunnioitetaan toista ja täällä ollaan niin kuin hyvässä hengessä, tehdään koko ajan töitä. Ja kyllä sieltä se iloisuus nousee, että ilon kautta tätä työt tehdään. Oi vitsit! Mä innostun asioista kauheasti ja mä tykkään myös tehdä paljon. Täällä saa käyttää niitä vahvuuksia, mitä itsellä on, ja sen kanssa päästä siihen tiimityöhön kiinni. Minun lisäksi löytyy myös henkilöitä, jotka on tullut toisesta maasta tuomaan mukana myös toinen kulttuuri opettajan huoneeseen ja yhteiseen kahvipöytään. Meitä on palkittu kansainvälisenä työnantajana. Olen tuntenut kotoisaa ihan alusta asti. Sitten on myös koira, Milu, vanha velskorkirouva. Ja hänen kanssa käy kyllä paljon lenkeillä. Itse asiassa Samkin läheltä kilometri niin on tosi laaja metsäalue, Porin metsä, missä tulee kyllä käytyä vähintään muutaman kerran viikossa. Vapaa-aika vietään aika paljon luonnossa, golfien pelaessa ja sitten mun intohimossa pesäpallossa. Ja se on aika helppo. Rauma on kuitenkin hyvin kompakti kaupunki, ei pitkät välit, ei sellaista. Samkilla on mun mielestä kyllä tosi modernit työskentelytilat ja tosi monenlaista paikkaa, missä täällä voi töitä tehdä. Meillä on simulaattori, meillä on planetaario. Kun sä pääset itse ohjaamaan se iso rahtialus sinne New Yorkin satamaan, kyllä on aika mielenkiintoinen. Ja sitten Samkin kampuksiahan löytyy 4 eri paikkakunnalta täältä Satakunnasta. Vai et Samkista biisi pitäisi tehdä? Kyllä mä luulen, että me ei mentäisi, Samkin biisi ei menisi humpan puolelle, ei rapin puolelle. Se olisi varmaan jotain semmoista powerpoppia. Se ehkä kuvastaa tätä ilmapiiriä parhaiten.